No niin, nyt mekin leikitään Vilman kanssa. Katsotaan, miten tämä onnistuu, tämä meidän leikki. No niin, ota, saa ottaa Vilma yksi. Ota yksi tosta, ota, kato. Saa ottaa, kato. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Ota tästä. Joo, ei, kun yksi vaan. Istu, istu. Hyvä. Sitten äiti ottaa, kato. Äiti ottaa seuraavaksi. Sitten Vilma vuoro. Ota, ole hyvä. Täältä. Kato Vilma, täältä. Vilma, tästä. Tänne, kato. Tästä kato, Vilma. Tuosta kato. Ota. Hyvä. Noi. Selvä. Sitten äiti ottaa. Saa ottaa. Ole hyvä. Kato täältä. Vilma katsoo, että mitä helvettiä. Kato, sä oot. Ole hyvä. Vilma, kato. Kun lähmäkin silmistä. Kato. Sä oot. Ole hyvä. Laitetaan tilalle. Sitten minä otan. No joo. Jatketaan peliä. Mulla olisi tässä hyvät mahikset, mutta otetaan nyt tuolta. Jatketaan. Sä ottaa. Ole hyvä. Kato Vilma. Kato. Täältä näin. Ota Vilma. Hei. Kaveri. Ole hyvä. Kato. Ota. Ota. Ole hyvä. Mellikki. Kato. Ota. Vilma. Ole hyvä, kato. Ota, Vilma. Ota. Ota. Enkä ota. Niinkö? Mitä se äiti oikein leikki? Pidät sä mua ihan tyhminä, niinkö? Ota nyt. Kato. Ota. Ole hyvä. Ota. Hyvä. No. Sitten vielä. Ole hyvä. Saa ottaa. Ole hyvä. Ota. No voi kyky. Nälli, hyvä.
voitit! Hienosti!